Sanotaan, että muutos tapahtuu vähitellen. Ja sitten yhtäkkiä. Maailma tarvitsee yhä enemmän vaihtoehtoja fossiilisille raaka-aineille. Ja niitä tarvitaan tänään. Meille muutos on mahdollisuus. Uusiutuvat puupohjaiset materiaalit auttavat kuluttajia ja yrityksiä pienentämään hiilijalanjälkeä. Ne muuttavat maailmaa joka päivä, suuressa ja pienessä mittakaavassa. Ne taipuvat moneen ja kiertävät tehokkaasti. Tarve vastuullisille innovaatioille on maailmanlaajuinen. Me kasvatamme uutta liiketoimintaa ja kehitämme uusia ratkaisuja täysin uudessa mittakaavassa. Muutoksen tahti kiihtyy. Me vastaamme haasteeseen vastuullisesti valmistetuilla materiaaleilla, jotka rakentavat fossiilisista raaka-aineista riippumatonta tulevaisuutta. Tässä ja nyt. Hyvät ystävät, hyvät osakkeenomistajat, dear shareholders, ärade aktieägare. Tämä on nyt mun 20. kerta, kun nousen tänne lavalle. Kämmenet hikoo ja yhtä lailla kuin joka vuosi. Tosin ehkä rutiinit on jo paljon paremmat kuin silloin ensimmäisenä vuonna 2004. Energiaa on kyllä yhtä paljon kuin 2004 ja ilo olla täällä teidän kanssa yli 700 ihmisen kanssa kertomassa, missä UPM:ssä mennään, mihin me suunnataan, mikä on meidän tulevaisuus, ja tietysti me puhutaan tulosluvuista. Vuosi 2022 oli ennätyksellisen hieno. Yhtiön liikevaihto ja tulos olivat kaikkien aikojen parhaat. Meidän kasvuhankkeet, niin kuin puheenjohtaja aikaisemmin kertoi, etenivät kohti maaliaan. Vaikka puheenjohtaja sanoi, että hän kiittää minua tästä, niin minä haluan kiittää koko UPM-johtoa, kaikkia UPM-läisiä, kaikkia niitä tahoja, jotka on meidän kanssa toimineet, yhteistyökumppaneita ja eri tahoja. Lämmin kiitos kaikille UPM-läisille. Me ollaan tehty tämä yhdessä, tämä 2022 vuoden ennätyksellinen tulos. Vuoden tulosta, kun julkaistiin, me käytimme sanaa, UPM:n vuosi oli käänteen tekevä, ja hallituksen puheenjohtaja Nalle Wahlroos sitä ansiokkaasti tuossa kuvasi. Mutta arvoisat osakkeenomistajat, niin moni edeltävä vuosikin on ollut käänteen tekevä. UPM:n keskeinen tavoite on ollut ja on edelleen luoda kestävää, pitkäaikaista, kasvavaa omistaja-arvoa. Siinä puheenjohtajalla on ollut erittäin suuri rooli. Nalle on ollut aina tiukasti fokuksessa, millä tavalla me huolehdimme omistaja-arvosta. On ollut suuri kunnia ja ilo työskennellä tätä tavoitetta kohti Nallen kanssa ja koko UPM:n henkilöstön kanssa. Ensimmäinen vaihe meidän yhteisessä elossa 15 vuotta näkyy tuosta vasemmasta yläkulmasta toimintamallikuntoon, minkälainen organisaatiomalli UPM:ssä. Me rakennettiin silloin tämmöinen business, joka on markkinaintegroitu businessmalli, jossa on globaalit funktiot. Sen jälkeen me pilkottiin Botnia, ostettiin Myllykoski ja brändi uusittiin, ja se oli se, jolla me pantiin perusta kuntoon. Tulostase kuntoon, yhtiörakenne kuntoon näiden Botnia ja Myllykosken kautta, ja sitten vastuu ja valta kohdalleen. Kasvustrategia on tietysti ollut meidän tärkeimpiä pitkän tähtäimen muutoshankkeita ja tavallaan se strategia, mitä on tehty. Kasvua tukevat raaka-aineresurssit, joilla keskellä näette meidän yhden näistä meidän taimitarhoista Uruguayssa. UPM, jos joku yhtiö länsimaisena konsernina lähti rakentamaan raaka-ainepohjaa, jolle kasvu voidaan rakentaa.
hyvin monet länsimaiset yhtiöt on jättäytyneet pohjoisen pallonpuoliskon raaka-aineelle. Me lähdettiin rakentamaan merkittävää raaka-ainevarantoa latinalaiseen Amerikkaan, eli eteläiselle pallonpuoliskolle. Me palaamme näihin meidän plantaasimetsiin, mutta se on luonut UPM:lle suuren mahdollisuuden kasvaa. Ja siitä tietysti parhaana kuvana, joka tuolla oikeassa ylänurkassa nallesta oikealle, on Paso de los Toroksen tehdas, joka on tärkeä. Mutta se raaka-ainepohja on pitkäaikaista toimintaa. UPM:ssä oli 1 000 000 hehtaaria metsiä, jotka oli kaikki Suomessa. Me myytiin puolet, meillä jäi 500 000 hehtaaria metsiä. Meillä on edelleen erittäin iso metsäomistaja Suomessa. Mutta samaa rahaa me sijoitettiin sitten erittäin vahvasti kasvavaan maaperään Uruguayssa. Liiketoimintoja, jossa alalle tulokynnys oli meidän strategian kulmakivi. Alalle tulokynnys on korkea. Me ei haluttu lähteä rakentamaan yhtiötä sinne, jossa kaikilla on halu rakentaa. Yleensä pakkausteollisuudessa on ollut semmoinen, että kaikki haluaa tulla sinne. Me haettiin toimialoja, me haettiin niitä liiketoimintatuotteita ja tuotteita, joissa alalle tulokynnys on korkea. Tässä on hyvä kavalkaadi niistä isoista päätöksistä, mitä puheenjohtaja Walrusin aikana toimivan johdon esityksestä on tehty. Eli Paso de los Toroksen maailman yksi johtavista sellutehtaista. Tuolla punaisella alueella näkyy meidän Kiinan tehtaan, Kiinan irrokepaperitehtaan vihkiäiskuva. UPM on maailman johtavin irrokepapereiden ja erikoispapereiden valmistaja tällä segmentillä. Alhaalla alarivissä näkyy tietysti meidän biopolttoaineet oikeassa alanurkassa ja vasemmassa alanurkassa taas biokemian tehdas, jotka ovat läpimurtoja ja kaiken kaikkiaan tärkeintä. Ja sitten siinä keskellä vielä sen tuon yhtiön logon alla on ne 7 liiketoimintakohtaista sopimusta, johon ei tarvitse palata. Minusta puheenjohtaja kuvasi niitä erinomaisesti. Nämä on vain osa niistä merkkipaaluista, ja haluan ne mainita. Työskentely Nallen kanssa on ollut äärimmäisen helppoa. Ja sitä haluan kuvata ehkä niillä termeillä. Sen termit on selkeys, johdon vastuu ja valta. Näistä on ollut helppo ponnistaa, helppo johtaa yhtiötä, kun siinä on ollut täydellinen selkeys. Meidän työskentelyn, yhteisen työskentelyn kulmakivet ovat olleet luottamus, luovuus, erityisesti erittäin komplekseisissa tilanteissa, jossa maailmalla tapahtuu muutoksia tai meidän on tarvinnut omaa liiketoimintaamme johtaa, niin se luovuus, se kiperien haasteiden ratkaisu on ollut hirveän helppo tehdä, kun on selkeyttä, on valtaa, on vastuuta ja on luottamusta. Ja kolmas on tämä rohkeus uudistua. Tämä on ehkä sellainen tärkeimpiä, että meillä on ollut rohkeutta ja managementilla on ollut selkänojaa puheenjohtajalta ja koko hallitukselta myös rohkeasti uudistua. Suuresti arvostan erityisesti Nallen hallituksen puheenjohtaja kautta siitä, että kun tuuli on tuivertanut nurkissa, niin on varmaa, että hän on rakentanut managementille siihen tuulisuojan. Tai jos rankkasade on tullut, niin kyllä hän on ollut ensimmäisenä suojaamassa managementtia erilaisilta asioilta. Mutta sitten se tärkein, joka näkyy nyt tuolla takana. Eli palataan siihen omistaja-arvon luomiseen. Niin tästä kuvasta näkyy, missä kunnossa yhtiö, miten me ollaan pärjätty osakemarkkinoilla ja arvontuotossa 15 vuoden aikana. Yhtiön TSR eli kokonaistuotto on ollut keskimäärin 12% vuodessa. Se on sama kuin S&P 500, jonka 10 suurinta yritystä on teknologiayrityksiä, alkaen Applesta ja päättyen sitten kaikkiin näihin amerikkalaisiin isoihin teknologiayrityksiin. Me on pystytty sama tuotto 15 vuoden aikana, joka on maaliskuusta 2008, jolloin Nallesta tuli puheenjohtaja. Yhtiö on hyvässä kunnossa. Tase on kunnossa, tulos on kunnossa, organisaatio toimii hyvin. Kasvuhankkeiden portfolio, ei ainoastaan ne, mitä ollaan nyt rakentamassa, vaan tulevat
hankkeet ja tuleva portfolio luo hyvän pohjan pitkälle tulevaisuuteen. Työmme jatkuu erityisesti tämän hyvän omistaja-arvon tuottamiseksi. Kiitos siitä Nallelle. Hänen roolinsa on isompi kuin hän tuossa äsken itse kuvasi, mutta uskon, että hän on sen arvannutkin, että se on suuri. Seuraavaksi perehdymme vuoden 2022 tuloksiin. Sitten lyhyesti puhumme pääoman allokaatiosta, kasvusta, uudistumisesta, UPM-menestystekijöistä ja sitten me vielä lopuksi palaamme omistaja-arvon luontiin. Kaikkien aikojen ennätystulos tehtiin vuonna 2022, vaikka maailma ympärillämme oli ja on poikkeuksellisessa murroksessa. Venäjän brutaali hyökkäyssota Ukrainassa johti energiakriisiin ja me kaikki tiedämme, millä tavalla energiahinnat on vaihdelleet. Se koskee meidän liiketoimintoja paljon. Tietysti me ollaan oltu iso hyötyjäkin siitä, mutta joka tapauksessa energiamarkkina on murroksessa. Toinen asia, joka oli merkittävää viime vuodelle, oli logistiset pullonkaulat, jotka maailmanlaajuiset logistiset pullonkaulat, jotka vaikuttivat voimakkaasti kysynnän ja tarjonnan tasapainoon. Kiinahan oli viime vuonna, niin kuin muistetaan käytännöllisesti katsoen, lockdownissa koko vuoden. 4 kuukautta kestänyt lakko Suomessa on myös muistettava kaiken kaikkiaan. Ja sitten mikä vaikutti meihin tietysti kassavirtamielessä oli meidän isot projektit. Projektien kassavirta, joka virtasi ulos, niin näkyy meidän numeroissa. Niin kuin tästä näette, niin liikevaihto oli ennätystasolla lähellä 12 miljardia euroa ja yhtiön vertailukelpoinen liikevoitto oli lähes 2,1 miljardia euroa. Me onnistuttiin viime vuonna erittäin hyvin margin managementissa, marginaalien manageroinnissa. Tämä kuva kertoo hyvin se, että mitä on hinnoille tapahtunut vuoden aikana ja mitkä ovat muuttuvien kustannusten, eli se kustannuspaine kaiken kaikkiaan, joka yhtiötä kohtaa. Se näkyy tästä kuvasta hyvin, ja ehkä tämän viesti on, että missä UPM onnistui erinomaisesti, niin oli nimenomaan margin managementissa. Uusi ennätysvuosi kaiken kaikkiaan, mitataanpa sitä sitten vertailukelpoisella liikevoitolla tai ROElla, oman pääoman tuotolla tai velkaantumisluvuilla, niin UPM on erittäin hyvässä tasekunnossa, tulosennätystasolla ja trendi on ollut koko ajan kasvava. Uudet hankkeethan on tukemassa sitten tätä tulostrendiä tulevaisuuteen. Jos pureudumme tarkemmin eri liiketoimintoja, joka on mielenkiintoista katsoa, jokainen liiketoiminta, kaikki käytännössä teki erinomaista tulosta UPM:ssä. Jos aloitetaan tuolta UPM Fibers, eli meidän selluliiketoiminnasta, ottaen huomioon, että siellä oli alkuvuodesta lakkoja ja tuotantoa pois, niin me tehtiin erittäin hyvä tulos. Tätä tulosta rasittaa kuitenkin se Uruguayn rakentaminen viime vuodelta jonkun verran, eli se näkyy tuloksessa. Vahva, hyvä tulos meidän selluliiketoiminnasta. Ja tietysti nyt kun tullaan tähän Paso de los Toroksen starttiin, niin meidän sellukapasiteetti kasvaa noin 50%. Communication Papers, eli meidän se perinteisin business, josta UPM oli, joka oli suurin business vielä 20 vuotta, 80% liikevaihdosta tuli Communication Papersista ja yleensä paperibisneksestä ja vain 20 muista, teki äärimmäisen vahvan tuloksen viime vuonna. Ja se liittyy nimenomaan tuohon edeltävään kuvaan tästä margin managementista. Me pystyttiin viemään kasvaneet kustannukset, olipa ne energiakustannuksia, kuitukustannuksia, kuljetuskustannuksia, me pystyttiin viemään ne hintoihin. Erikoispaperit teki hyvän tuloksen ja erityisesti siellä ehkä rasitteena oli se, että Kiina oli käytännössä lockdownissa. Meillä on isot operaatiot Kiinassa, jolloin siellä näkyy selvästi markkinan heikkoutta. Faneriliiketoiminta teki ennätyksellisen tuloksen, vaikka UPM:n yksi tehtaista jäi Venäjän puolelle ja käytännössä
ensimmäisen neljänneksen jälkeen meillä ei ollut enää mitään tuotantoa, ei toimintaa Venäjällä. Siitä huolimatta Vaneri liiketoiminta pystyi tekemään ennätyksellisen tuloksen. Yksi syy siihen, että Vaneri liiketoiminnassa tehtiin ennätyksellinen tulos, onkin sitten se, mistä puheenjohtaja jo aloitti, eli nämä 7 liiketoimintasopimusta. Me saatiin erotettua Sahan ja Vaneri liiketoimintasopimukset, ja nimenomaan Vanerissa saatiin sellaiset, me palkattiin lisää väkeä, mentiin 3-7 käyntiin, ja saatiin noin 15-20 miljoonaa lisätulosta pelkästään sillä, että tämä liiketoimintakohtainen sopimus mahdollisti järkevän 3-vuorokäynnin tai 7 päivää 24 tuntia käynnin. Sitä kautta me pystyttiin kompensoimaan erittäin merkittävästi se Venäjän tuotannon putoaminen pois meidän myynnistä. Siinä on ensimmäinen hyvä konkreettinen esimerkki siitä, mitä saa, kun katsotaan liiketoimintakohtaisesti, millä tavalla työ ja asiat organisoidaan. Siitä oikeasti iso hatunnosto koko Vanerin liiketoiminnalle. Energialiiketoiminta ei varmaan ole yllätys, että on tuolta 2017 vuosivuodelta parantanut tulosta ja 2022 vuositulos oli paras kautta aikojen energialiiketoimissa. Ja niin kuin nähdään tuosta oikeasta alakulmasta, Raflatakki, joka on meidän erittäin nopeasti kasvanut business, hyvin lähellä 2 miljardia liikevaihdoltaan, on liiketoiminta, joka on alkanut UPM:stä ja kasvanut 2 miljardin liiketoiminnaksi. Siitä, ja kun katsotaan tuloksia, niin on päästy erittäin vahvaan tuloskuntoon yli 10% liikevoittotasolle. Kaikki liiketoiminnat funktiot tukien teki erinomaista tulosta ja menestyi viime vuonna erinomaisesti. Muutama sana pääoman allokoinnista UPM:ssä. Tammikuun kokouksessa päätimme uusia osinkopolitiikan ja päätimme erittäin selkeästi kertoa, millä tavalla pääomaa allokoidaan. Pyrimme maksamaan houkuttelevan osingon. Tavoitteena osingossa on, että osinkotaso, joka on vähintään 1/2 vertailukelpoisesta voitosta osaketta kohti yli ajan. UPM kohdentaa pääomat investoihin. Tietysti me olemme nyt biomateriaalikasvuyhtiö ja meillä on hankeportfoliossa uusia hankkeita, joiden kautta me pyritään kasvattamaan yhtiön kokoa, yhtiön kannattavuutta. Itse olen aina sanonut, että en ole kauhean kiinnostunut liikevaihdon kasvattamista, olen kiinnostunut liikevoiton kasvattamisesta. Houkutteleva osingonmaksu on ehdottomasti UPM:n niin kuin tavoitteena ja sitten vahvan taseen ylläpitäminen. Nämä kulmakivet pitävät tänään ja tulevaisuudessa. Yhteen velkaantumispolitiikan mukainen nettovelan ja EBITDAan suhde on korkeintaan 2. Ja siitä me tulemme pitämään tänä päivänä ja tulevaisuudessa kiinni. Osakkeiden takaisinostomahdollisuus on, voi olla hetkiä tässä, ja kun katsotaan esimerkiksi tätä investointisykliä, joka me ollaan nyt mennään läpi, joka on ennätyksellinen, niin voi tulla hetki, jolloin me katsomme yhtiön johdossa ja hallituksessa, että investointiyhtiöön on hyvä investointi, ja siinä omien osakkeiden ostaminen on yksi vaihtoehto. Niin kuin sanoin, olemme tällä hetkellä keskellä, tai oikeastaan jo ehkä jo tuon korkeamman hetken yli mennyt investointisyklistä, joka on yli 4 miljardin euron investointisykli, jossa isot hankkeet Uruguayssa ja Saksassa biokemikaaleihin on meidän isoimmat hankkeet. Ja me puhutaan kuitenkin nyt sitten käynnistymistä esimerkiksi Paso de los Toroksesta minä päivänä tahansa tässä seuraavien viikkojen aikana. Osinkoehdotus yhtiössä on 1,50 € osaketta kohti, se on 15% enemmän kuin edellisvuonna ja on kaiken kaikkiaan yhteensä noin 800 miljoonaa euroa. Kasvu ja uudistuminen,
se on tietysti tärkeintä strategista ajattelua, mitä me tässä puhutaan. Puhutaan kohta lisää myös yhtiön menestystekijöistä ja mihin perustuu UPM:n menestys. Tässä vaiheessa oikeastaan käynnistetään video ja me katsomme Paso de los Toroksesta aika tuoretta videokuvaa. Tätä puhetta täällä pidämme, niin odotamme minä päivänä tahansa, että saamme luvat, viimeisen käynnistysluvan, jonka jälkeen tehdas on käyntivalmis. Siellä on hakekasa valmiina ja meillä on kaikki mahdollisuus lähteä käyntiin seuraavien päivien ja viikkojen aikana. Yhden luvun haluan sanoa tästä tehtaasta ja se on se kassakustannus. Taso, joka on $280 toimitettua sellutonnia kohtaa, joka tarkoittaa, eli siinä on kaikki kustannukset metsistä, raaka-aineista, inbound-logistiikka, eli sisään tuleva logistiikka ja valmistus, tuotanto ja sitten koko toimitusketju asiakkaille. Ja siitä joku kuki voi laskea 2,1 miljoonan tonnin tehtaalla ja sitten voi ajatella, että mikä on sellun trendihinta tai sellun tämän hetken hinta tai huomisen päivän hinta ja sitten katsoo sen tehtaan kannattavuutta. Tämä tehdas tulee olemaan ensimmäisessä neljänneksessä eli kvarttiilissa kilpailukyvystään yksi maailman kilpailukykyisimmistä tehtaista. Sen lisäksi me rakennetaan tänä päivänä uutta liiketoimintaa, joka on itse asiassa aivan ainutlaatuista maailmassa. Kukaan muu ei ole puupohjaisissa biokemikaaleissa näin pitkällä kuin me ollaan. Tässä on hyvä kuva meidän Loinan tehtaan rakennusvaiheesta. Siellä rakennustyöt, asentaminen, laitteiden asentaminen, putkien hitsaaminen, laboratorio ajaa jo erilaisia pilotteja siitä, että millä tavalla sitten saadaan se operating window toimimaan niin, että me saamme sen laitoksen sitten käyntiin. Tämä on ensimmäinen teollisen mittaluokan puupohjainen biokemikaalien laitos, joka aidosti tuo korvaavan materiaalin fossiilisille materiaaleille, jotka tyypillisesti on tehty öljystä, kaasusta tai hiilestä. Kolmas asia, biopolttoaineissahan UPM teki ensimmäisen hankkeen vuonna 12 tehtiin päätös, 14 laitos valmistui, 16 saatiin optimoitua meidän biopolttoainelaitos Lappeenrannassa ja me suunnitellaan nyt seuraavaa vaihetta tässä biopolttoaineliiketoiminnan kasvussa Rotterdamiin ja sitä kautta sitten katsotaan, me ollaan perussuunnitteluvaiheessa vielä ja jossa katsotaan raaka-ainehuolto, että meillä on bankable raw material supply, eli tämmöinen varmistettu raaka-aineiden toimitusvarmuus, teknologia, jossa me pyritään vielä parantamaan Lappeenrannan teknologiaa siitä, että CO2-päästöjen vähenemään vielä suurempi. Regulaatiota me seurataan hyvin tarkasti ja tietysti itse se investoinnin suunnittelu sinne Rotterdamin saitille on tärkeä.
erittäin paljon asioita tapahtuu tällä hetkellä tässä projektissa ja sitä viedään vauhdikkaasti eteenpäin. Olkiluoto 3 ei varmaan tarvitse lisää huomautuksia. Se parantaa merkittävästi Suomen sähköomavaraisuutta ja tietysti kasvattaa UPM:n tuotantoa lähes 50%. Palaan vielä tässä vähän myöhemmin esityksessä, mitä tämä energialiiketoiminta, joka UPM:ssä voi mahdollistaa tulevien kasvuhankkeiden kannalta UPM:n näkökulmasta. Me ostimme viime vuonna Raflatakki ja kasvatimme Raflatakin osuutta tai Raflatakin liikevaihtoa ja Raflatakin bisnestä ostamalla saksalaisen AMC AG:n, jossa me laajennettiin meidän tuoteportfolio ja hyvin näkyy tuosta oikeastaan tuosta oikeasta alakulmasta, jossa on pakettiauton tarrotus, eli tämmöisiin erikoistarroihin. Me haluamme laajentaa omaa tuotevalikoimamme uusiin korkea-arvotuoteryhmiin. Samalla myös tietysti vahvistettiin omaa asemaamme Keski-Euroopassa ja maailman toiseksi suurimpana tarrevalmistajana. Toimintojen synergiat on onnistuneet erinomaisesti ja se integraatio on edennyt hyvin. Paperiliiketoiminta on yksi suuri mahdollistaja ollut koko UPM:n kasvulle. Me olemme viimeisen 5 vuoden aikana paperiliiketoiminnasta saaneet noin vajaa 2 miljardin vapaan kassavirran. Ja se vapaa kassavirta tarkoittaa siis sitä, että meillä on kaikki investoinnit, kaikki kulut ja kaikki sulkemiskulut on otettu pois ja siitä on noin 5 vuodessa tullut noin 2 miljardia euroa vapaata kassavirtaa. Ja voitte ymmärtää, että se on puolet suurin piirtein tai yli 60% pelkästään Paso de los Toroksen investointihankkeesta, niin tämä on se liiketoiminta, josta me ollaan pidetty hyvää huolta. Vaikea liiketoiminta, ehkä meidän vaikea liiketoiminta johdolle sinne meidän paperiliiketoiminnan johdolle. Haastava joka päivä selkä seinää vasten markkinoita vastaan laskevaan paperimarkkinaan, mutta UPM:ssä paperiliiketoiminta tuottaa hyvää kassavirtaa ja on mahdollistanut UPM:n ison transformaation. Meillä on tarkoitus pitää kiinni tästä liiketoiminnasta ja pitää huolta siitä, että sen kilpailukyky säilyy. Mutta niin kuin tästä kuvasta näette, se tarkoittaa myös pitkällä aikavälillä paljon sopeutumista. Ja niin edelleen tulevaisuudessakin. Me joudutaan sopeuttamaan omaa tuotantoamme sitä kysyntää vasten, mitä markkinoilla on. Tänä päivänä, kun tässä seison, niin UPM:ssä on erittäin paljon allokoittu kapitaalia kasvuinvestointeihin. Me ollaan sijoitettua pääomaa laitettu paljon kiinni ja nyt ne alkaa tuottamaan. Paso de los Toros on lähes 3,5 miljardia dollaria investointihankkeena ja tehdas on käynnistymässä lähipäivien ja viikkojen aikana. Jotenka meillä on nyt erittäin hyvä asema siitä, että me saadaan myös tuloskasvua aikaiseksi. Yhtiön strategia on muuttumaton. Se on helppo kuvata tällä keihäänkärkikuvalla, jossa meillä on 3 keihäänkärkihanketta tai keihäänkärkistrategiaa. Kuitutuotteet, jossa tietysti Paso de los Toros on tällä hetkellä ollut, niin capital allokaatio mielessä kuin muutenkin meidän suurin. Siellä on, niin kuin näette tuosta kuvasta, niin lukee metsät. Vaikka nyt Paso de los Toros -tehdas käynnistyy, niin me tulemme varmasti ostamaan lisää plantaasimaita Latinalaisesta Amerikasta ja katsomaan seuraavaa vaihetta sitten, joka sitten kestää kuitenkin vuosia, kun raaka-aineiden huolto pitää varmistaa. Ja oikea ja vasen reuna. Vasemmalta alkaen erikoispakkausmateriaalit on meidän erittäin vahvassa kasvutilanteessa, olkoon siitä esimerkki AMC:n akvisiitiosta ja tietysti meidän Nordlandin muutama vuosi sitten tekemästä erikoispaperihankkeesta. Ja sitä kautta me varmasti tullaan panostamaan myös tulevaisuudessa näihin erikoispakkausmateriaaleihin, jotka on tarroja ja erikoispapereita, joissa tämä release liner, irrokepaperi ja sitten nämä barrier papers on varmasti meidän keskeisimmät tuoteryhmät.
Ja oikea on se varmaan, joka on erittäin paljon mielenkiintoa saa itseensä, eli nämä biopolttoaineet, biokemikaalit, biolääketiedet ja biokomposiitit. Alarivissä on meidän vaneriliiketoiminta, energialiiketoiminta, jolla on oma roolinsa ja graafisella paperilla. Niin kuin sanoin, niin yhtiön portfolio on hyvässä kunnossa. Meillä on näitä niin sanottuja alkavia bisneksiä, jotka on näitä bioalkuisia bisneksiä, joihin me satsataan paljon. Sitten meillä on kasvun hankkeita ja kasvuliiketoiminta, jotka on sitten sellu ja faneri ja tarrat ja erikoispaperit. Ja sitten meillä on graafiset paperit, jotka on se meidän kassavirran, pitää huolta taseesta, on tukemassa kasvua, yhtiön transformaatiota. Ja energia, jossa Olkiluodon kautta noin 50% sitten saadaan lisää kapasiteettia, niin mä palaan siihen, joka tulee tähän vetytalouteen ja muutamalla kuvalla näytän sen. Ja nyt me katsomme tuosta Loinasta lyhyen videon pätkän. When I heard that the investment decision by UPM was made, that they will build a biorefinery here in Leuna close to Leipzig, I was very excited. This is a milestone in chemical industry. What we have achieved is really setting up the team, defining a clear operation vision with the key focus on safety. We are hiring pioneers, people who want to be part of a team who wants to learn. This is a developing region, and also the industrial park here is vastly developing. This is here right now, one of the regions in Germany to go. I'm a team player and I like to work together and reach the goal also together. No niin, ja sitten me siirrymme seuraavaan osioon, joka käsittelee UPM-menestystekijöitä. Kasvuyhtiö, biomateriaalin kasvuyhtiö, huolehtiakseen kannattavasta pitkäaikaisesta kasvusta tarvitsee hyvän raaka-ainehuollon. Ja siinä UPM on ehkä, tai onkin hyvin uniikissa tilanteessa, koska meillä on Latinalaisessa Amerikassa ja eteläisellä pallonpuoliskolla plantaasimetsiä, jotka me on rakennettu käytännössä sieltä 1990 noin 500 000 hehtaarin plantaasimetsiksi. Ja se perustuu plantaasimetsien niiden kehittämiseen. Nämä plantaasimetsäthän kasvaa erittäin vauhdikkaasti. Eukalyptuspuu, kun pannaan pienenä taimena maahan, niin se kasvaa sentin joka päivä. Eli vuoden päästä se on 3,5-metrinen. Se kasvaa noin 10 kertaa nopeammin kuin suomalainen metsä. Ja mitä me on pystytty kehittämään siellä meidän taimitarhoilla eri eukalyptuslajikkeita käyttäen hyödyksi, meidän tuotto, meidän productivity on kasvanut hehtaaria kohti 70%. Eli yhdeltä hehtaarilta plantaasimetsää me saadaan 70% enemmän sellua kuin 25 vuotta sitten. Eli silloin kun aloitettiin, niin ruvettiin kehittämään sitä. Eli se productivity gain, se tuottavuuskehitys on huikea. 70% enemmän siltä samalta hehtaarilta saadaan sellua tänä päivänä kuin saatiin 25 vuotta sitten. Ja tähän perustuu se, että vaikka inflaatiokustannukset kasvavat, niin tällä tuottavuuden paranemisella me on pystytty pitämään se tuotantokustannus erittäin alhaisena.
Eli tämä on erittäin arvokas asetti UPM:n portfoliossa. No, energia on toinen, joka on tietysti tämän Venäjän hyökkäyssodan jälkeen ja muutenkin vetytalouteen liittyen tullut erittäin mielenkiintoiseksi kehityskohteeksi. Ja nyt kun Olkiluoto 3 on vihdoinkin sitten käynnissä ja tästä eteenpäin sitten ajaa tasaisesti, niin meillä on mahdollisuus osallistua vetytalouteen, kun meillä on biogeenistä CO2, joka tulee tuolta sellutehtaiden piipusta, ja sitten meillä on hiilivapaata päästötöntä energiaa vesivoiman ja ydinvoiman muodossa. Tämä kuva on vähän monimutkainen, mutta silti haluan sanoa, että tästä näkyy, että meillä on kestävää biomassaa. Me huolehditaan meidän raaka-aineista, me huolehditaan meidän metsistä, biodiversiteetistä, kasvusta ja niiden hoitamista ja terveydestä. Sitä käytetään meidän esimerkiksi kuituliiketoiminnassa, josta sitten tulee biogeenistä CO2, ja sitten kun meillä on hiilivapaata energiaa, niin yhtäkkiä me olemmekin synteettisten polttoaineiden, synteettisten kemian ympärillä. Ja UPM:ssä on ne kaikki elementit, millä voidaan osallistua ensiksi tässä biovaiheessa, biokemian, biopolttoaineiden kautta, ja sitten varmaan 10 vuoden päästä alkaa olen todellisuutta se, että näissä synteettisissä kemian tuotteissa ja synteettisissä polttoaineissa rupeaa tulemaan kasvua, niin yhtäkkiä UPM:ssä energialiiketoiminta tulee isoksi mahdollistajaksi sitten tämmöiseen synteettiseen maailmaan. Sinänsä vihreä vedyn valmistaminen ei meitä kiinnosta, vaan ne derivaatat, joita sitten voidaan katsoa ne kemian tai on ne sitten polttoaineiden muodossa. Vastuullisuus on muodostunut kaiken kaikkiaan yhtiön suureksi arvoksi. Jos me katsotaan yhtiön arvo, niin vastuullisuus on yksi asia, jossa me pystytään luomaan erittäin paljon hyvää, ja se näkyy myös meidän omistaja-arvossa. Ja jos katsotaan tätä kuvaa, niin millä tavalla me ollaan ilmastonmuutokseen sitouduttu. Tältä vasemmalta näkyy, tyypillinen on tämä keskikohta, jos aloitetaan sitä keskeltä. Päästövähennykset, tämä on tyypillinen, mitä teollisuudessa te näette, että paljonko teollisuus päästää ja miten voidaan vähentää niitä päästöjä. Sehän on se keskustelu, jota käydään. No, meillä on vaikutuskeinona ollut se, että me ollaan komittoitu siihen, että 65% meidän omista CO2-päästöistä vähennetään vuoteen 2030 mennessä. Me ollaan hyvin sillä matkalla. Ja meidän toimitusketjusta, joka on siis yhtiön ulkopuolella 30% päästöistä, me huolehditaan siitä, että meidän toimittajat ja toimitusketjut sitten vähentää kanssa. Mutta sen lisäksi meillä on kaksi muuta vaikutuskeinoa. On metsät, me olemme sitoutuneet ilmastopositiiviseen metsähoitoon ja huolehtimaan biodiversiteetistä ja muutenkin metsien terveydestä, me palataan siihen lyhyesti meidän Forest Action Planin kautta. Ja sitten tietysti ne tuotteet, jotka korvaa hiiltä, tai noita öljyä, kaasua ja hiilestä tehtyviä tuotteita. Tämä on meidän commitmentti. Tietysti me ollaan sitouduttu tähän UNN Business Ambition for 1.5C-sitoumukseen. Mutta me mitataan tätä. Tämä on ensimmäinen vuosi. Vuosi 2022 oli ensimmäinen vuosi, kun me mitattiin näitä kolmea eri lohkoa. Eli mitkä on meidän päästöt ja mitkä on meidän päästövähenemät. Ja se kuva näkyy tästä. Eli vaikutuskeinona metsät, meidän hiilinielut on 2,3 miljoonaa CO2-ekvivalenttia tonnia. Meidän päästöt on kaiken kaikkiaan, niin kuin tuosta näette, 9,5 miljoonaa tonnia, jotka on se keskilohko, josta me ollaan sanottu, että me vähennetään omia päästöjä 65% ja arvoketjusta sitten 30%. Ja sitten tietysti se suuri vaikutus, kun me korvataan hiilipohjaisia tuotteita tämmöisillä biopohjaisilla tuotteilla, niin se näkyy sitten tuolta, että miten fossiilisten tuotteiden korvaaminen, miten fossiilisen energian korvaaminen on yhtiöllä. Ja sitten tuo tase 1,6 miljoonaa ekvivalenttitonnia on sitten vuoden 2021
varaston muutos niin sanotusti, kun meidän tuotanto oli lakonkin takia pienempi. Jolloin tämä on ensimmäinen vuodesta 2022 oleva luku. Päästöt on yhteensä laskettuna 11,1 miljoonaa tonnia, jotka on harmaat luvut yhteensä, ja päästöjä absorboivat toimenpiteet on 10,1. Eli nettona UPM oli viime vuonna 1 miljoonan CO2-ekvivalenttitonnin päästäjä. Ja jos mietitte pelkästään sitä commitmenttia, joka me ollaan sanottu tuosta keskilaatikosta, niin se tarkoittaa, että tämä vuosikymmenen toisella vuosipuoliskolla tai vuosikymmenen puoliskolla me ollaan jo hiilivapaa yhtiö. Tämä me on tehty erittäin tarkalla laskennalla. Meillä on ollut tutkimuskumppanina Luke, joka on tuota metsäpuolta ollut meidän kanssa yhdessä laskemassa, ja Syke Suomesta ja saksalainen tämmöinen IFEU-tutkimuslaitos, ja me ollaan verifioitu tämä tieteeseen ja laskentaan pohjautuen. Tämä on ensimmäinen tase nyt UPM:stä. Ensi vuonna taas raportoidaan 23 luvut sitten, millä tavalla yhtiö on muuttunut. Jolloin me ollaan erittäin hyvin vahvasti menossa siihen, että yhtiö on hiilivapaa ennen 2030 vuotta. Tämän kuvan halusin ottaa tähän teille vielä muistiksi, että mistä on kyse itse asiassa. Suomessa keskustelu aika paljon pyörii näiden hiilinielujen ympärillä, niin halusin ottaa tämän sen takia, että itse asiassa tuo oikea kulma tästä tai oikea reuna tästä kuvasta kertoo sen, että maan käytön ja metsän hoidon päästöt on ollut stabiileja ja jopa lievästi viime aikoina pieneneviä, kun taas öljy- ja fossiilisen polttoaineiden CO2-päästöt on vain kasvaneet. Jolloin sille keskimmäiselle kohdalle meidän on saatava stoppi. Me puhutaan vähän liikaa Suomessa hiilinielusta, ja Petteri Taalas minusta ansiokkaasti lauantaiaamun televisiossa sanoi, että 10% ratkaisusta ilmastotalkoissa on hiilinielut, ja 90% on tämä, että millä korvataan fossiilisia raaka-aineita. Ja Suomessa se keskustelu tuntuu olevan, että hiilinielut on 90% keskustelusta, ja 10% puhutaan siitä, millä me ratkaistaan aidosti näitä asioita. Ja tuo oikea kuva kertoo sitten, miten me ollaan siinä ytimessä. Miten UPM on aidosti siinä ytimessä, kun haetaan niitä oikeita ratkaisuja ilmastonmuutoksen torjunnassa. Se on nämä sahatavarat, vanerit, kuidut, energiapuut, biopolttoaineet, kemikaalit ja niin kuin näette tuolla jo uusimpana tulevaisuudessa nämä synteettiset e-polttoaineet ja kemikaalit. Meillä jos jollakin on ratkaisuavaimet tähän ratkaisuun, mutta jos me halutaan ilmasto pysäyttää sinne 1,5 asteeseen, niin tuolle oikean reunan fossiilisen kulutukselle ja siitä tuleviin päästöihin pitää saada muutos. Yhtiön biodiversiteettiasema on selkeä. Meillähän oli ensimmäisiä yhtiöitä maailmassa, jossa meillä oli biodiversiteettistrategia. Se oli vuodelta 1998. Kukaan ei puhunut vielä metsien biodiversiteetistä. Me aloitettiin puhumaan. Me nähtiin, että metsien monimuotoisuus, metsien terveys, metsistä huolehtiminen on tärkeä asia. Me ollaan laajennettu oma näkemys jo tänä vuonna seuraavaan vaiheeseen. Me ei enää ole ilmasto ja biodiversiteetti. Meidän täytyy puhua vedestä, maaperästä ja yhteiskuntavastuusta. Eli meidän Forest Action Plan yhdistää kaikki nämä 5 aluetta yhteen. Meillä on kehityshankkeita, millä me kontribuoidaan kaikkeen näihin. Tulette näkemään, että vedestä ja maaperästä tullaan keskustelemaan tulevana vuosina paljon enemmän kuin tänä päivänä vielä. Vastuullisuus on meillä viety niin pitkälle, että se on osa pitkän aikavälin palkitsemista, jolloin johto ja johdossa olevat ihmiset on myös palkittu siitä, että vastuullista työtä tehdään. Muutama sana tähän loppuun, ennen kuin palataan siihen omistaja-arvoon, niin suomalaista metsistä ja tästä hiilinielukeskustelusta. Mulla on 2 kuvaa tässä oikeastaan kaiken kaikkiaan. Tämä ensimmäinen kuva kertoo tuosta kasvusta, joka on tuolta 60-luvulta noin vajaa 60 miljoonasta, vähän yli 50 miljoonasta kuutiometristä kasvanut tuonne yli 107 miljoonaan vuosittaista kasvua. Tämähän ei tietenkään ole tullut vahingossa. Siinä
metsäomistajat, 600 000 suomalaista metsäomistajaa ovat tehneet erittäin hyvää työtä. Siinä on tutkimuslaitokset tehnyt hyvää työtä ja yhtiöt on tehnyt hyvää työtä. Mutta kun huomaatte tuolla 60-70-luvulla, niin ei meillä mitään hiilinieluja ollut edes. Silloin hakattiin se, mikä oli kasvu. Ja sen jälkeen meillä on ollut äärimmäisen iso ja kasvu, joka on ollut paljon suurempi kuin hakkuut. Ja se on johtanut siihen, joka näkyy tuossa vasemmalla. Jos meillä oli niin kuin 1,5 miljardia kuutiometriä meidän metsävarannot silloin 60-luvulla, niin nyt ne on 2,5 miljardia kuutiometriä. Ja kaiken tämän aikana on tehty valtavasti paperia, sellua, sahatavaraa, faneria, kartonkia Suomessa, joka on tuonut hurjan hyvinvoinnin Suomeen. Tämä toimiala on se, joka ratkaisee näitä asioita. Niin kuin tuosta näkyy, nyt kasvu on hiipumassa ja itse haluaisin nähdä kehityksen, jossa Suomi tavoittelisi, että meidän metsät kasvavat tulevaisuudessa vaikka 150 miljoonaa kuutiometriä, koska silloin siellä on isompi nielu ja se luo taas meille mahdollisuuden tehdä täällä arvokkaampia tuotteita ja tehdä hyvinvointia sitä kautta. Ja nyt siinä on jonkun verran nyt niin kuin hiipumista, joka tietysti johtuu siitä vähän, että meidän metsät alkaa ikääntymään, jolloin kasvu heikkenee. Ja se varmaan liittyy tuonne sotien jälkeiseen aikaan, kun silloin hakattiin paljon, tehtiin paljon hakkuita, niin nyt ne puut alkaa olemaan 70-vuotiaita sotien jälkeen niin nyt ne kasvaa hitaammin. Ja sen takia meidän täytyy tehdä metsäpolitiikkaa, joka kääntää tuon käyrän takaisin kasvulle. Meidän täytyy huolehtia biodiversiteetistä, meidän täytyy huolehtia myös siitä, että ilmasto muuttuu ja meidän täytyy ruveta istuttamaan tänne esimerkiksi lehtipuita enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Mekin ollaan tehty päätös, että me tuplataan meidän lehtipuiden istuttamismäärät vain sen takia, että me tiedetään, että 30 vuoden päästä lehtipuut menestyy siinä ilmastossa ja vesisateessa, taikka se on niin kuin veden määrä, maaperä ja lämpötila, jotka ratkaisee, minkälaisia puulajikkeita pärjää. Paljon on keskusteltu, miten nyt Venäjän puun tai toimitusten lakattua, tai kun Venäjän hyökkäyssota Ukraina on katkaissut koko puutoimitukset Suomeen, joka on noin 10 miljoonaa kuutiometriä. Mitä se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa UPM:lle? Itse oikeastaan opin sen silloin 2000, olisikohan se ollut 8 tai 9, kun Venäjän hallinto ja Putin pisti puutullit ja pysäytti puun toimitukset Suomeen. Meillähän oli kerran jo tämmöinen hikap. Silloin ymmärsin, että me emme voi rakentaa UPM:n investointeja ja kasvua Venäjän puun varaan. Senpä takia me on investoitu vahvasti latinalaiseen Amerikkaan ja kasvuun muualla. Me tulemme käyttämään puuta entistä tarkemmin. Jos ajatellaan sellukuituja, niin noin puolet on kuituja ja puolet on sitä puukemiaa. Tukit, sahatavarat menee vaneriin tai tukit menee sahatavaraan ja vaneriin. Mutta sitten on ligniini, selluloosa, hemiselluloosa, uuteaineet, joista me tullaan tekemään entistä enemmän uusia tuotteita, biokemikaaleja, polttoaineita tai energiaa. Ja tietysti sitten kuori ja oksat kelpaa myös energiakäyttöön. Mutta nyt päätän oman esitykseni kahteen kuvaan. Haluan sanoa sen, että UPM:llä on tänä päivänä 140 000 omistajia, joista suomalaisia yksityisiä henkilöitä ja yksityisiä ihmisiä on 131 000. Ja institutionaaliset maailmanlaajuisesti Suomi mukaan lukion sitten toi 8 000 30 eri maassa. Profiili on muuttunut täydellisesti. Meidän vastuullisia sijoittajia meillä on jo yli 50%, joka on teolliselle konsernille tai teolliselle yritykselle täysin hämmästyttävän korkea luku. Tyypillisesti ne on paljon alhaisemmat ja kasvusijoittajia meillä on noin kolmannes sitten kaiken kaikkiaan. UPM on biomateriaalinen kasvuyhtiö. Ja tähän kuvaan, herra puheenjohtaja, päätän oman katsaukseni. Uudistuminen näkyy omistaja-arvossa. Tässä näkyy meidän kumulatiiviset osingot, osakkeiden markkina-arvo ja nettovelka. Jos yhtiön kokonaisarvosta oli vielä 2009 lähes puolet velkaa, niin tänä päivänä se yhtiö on omistettu osakkeenomistajien toimesta.
Kiitos.